Quantum Break on Remedin viimeisin suuri tuotanto, iso science fiction pläjäys, toimintaspektaakkeli, jossa yhdistyy tarinapainotteinen toimintapeli ja myöskin tällainen TV-sarjaosuus, tämmöinen filmattu sarja, joka nivoutuu tähän pelikokemukseen. Ja temaattisesti ollaan ajan kanssa tekemisissä. Quantum Break on aikamatkustustarina ja aika menee rikki, uhkaa tämmöinen hirvittävä katastrofi, jossa aika loppuu. Ja meidän päähenkilö Jack Joyce saa supervoimat, jolla pystyy manipuloimaan aikaa. Ja tämä on sitten pelaajan perustyökalu, erilaiset supervoimat, joilla voi vaikuttaa aikaan, joiden kanssa yritetään korjata ja estää ajan loppu. Täytyy olla kiitollinen siinä mielessä, että meidän julkaisija Microsoft on lähtenyt tähän meidän hulluuteen mukaan ja ollut valmis rahoittaa tämän, koska tämä on iso, mittava projekti. Ja ainahan se on aina riski tehdä jotain uutta ja jahdata jotain uutta visiota. Mutta toisaalta kyllä me uskotaan siihen ja haluttiin kokeilla tällaista uudenlaista yhdistelmää. Toisaalta tuoda siihen tämmöinen TV-sarja siihen pelin rinnalle. Toisaalta loksauttaa ne tiukasti yhteen niin, että samat henkilöhahmot on sekä pelissä että siinä sarjassa ja ihan samat tapahtumapaikat, jopa samat tapahtumat ilmenee. Ja sitten se haaste tietysti kummallakin puolella näissä oli se, että miten me saadaan tuotannon kannalta ja teknologian kannalta se tuntumaan yhdeltä isolta kokemukselta. Ja sitten siihen vielä lisättiin interaktiivinen elementti, eli pelaaja pääsee valinnoillaan vaikuttamaan siihen tarinan kulkuun. Ja myöskin sinne, nimenomaan sinne sarjan puolelle sit kuvattiin aikamoinen määrä vaihtoehtoista sisältöä ja pelaaja matkan varrella valinnoillaan vaikuttaa siihen, että minkälainen hänen oma Quantum Break-maailmansa on ja minkälaisen niin kuin, sarjan hän saa sitten katsottavakseen. Tarinankerronta on meille Remedillä tosi tosi tärkeä asia ja se on ollut iso määrä työtä se, että rakennetaan uusi maailma, uusi hahmogalleria, oikeastaan oma fiktiivinen tiede tähän aikamatkustukseen ja ajan rikkoutumiseen. Ja aikamatkustustarinassa on tosi tosi tärkeää myöskin niin kuin rakentaa omat säännöt siihen, että mikä on mahdollista ja mikä ei ole mahdollista, ja sitten noudattaa niitä sääntöjä tietysti matkan varrella, että se on uskottavaa. Ja myöskin aikamatkustuksessa niin iso osa on sitä, että rakennetaan se taustatarina ja historia sille, josta saadaan sitten vihjeitä ja se päästään niin kuin aikamatkustuksen kautta joiltain osin ainakin kokemaan. Siinä on ollut iso määrä työtä. Me ihan tällä tavalla niin kuin vois yksityiskohtia sanoa, että pelkästään tämmöinen täysin valinnainen tarinasisältö, että jos pelaaja tutkii ja etsii kaikki paikat ja lukee kaikki sähköpostit ja kaikki muut, mitä sieltä löytyy, niin pelkästään semmoista materiaalia siinä on niin kuin puolen romaanin verran. Ja se ei ole vielä ollenkaan edes se ikään kuin pääkokemus, vaan se on kaikki ikään kuin sivussa vähän niin kuin mausteena tässä. Itse sitä TV-sarjaa pääsee kokemaan yhdellä pelikerralla, niin kun kerran pelaa pelin läpi, niin elokuvan verran suunnilleen. Mutta sitten tosiaan me ollaan kuvattu aika paljon vaihtoehtoista materiaalia, eli se kyllä tukee sitä, että jos Quantum Breakista innostuu ja on innoissaan, niin sitten voi pelata muutamankin kerran uudestaan ja tehdä erilaiset valinnat ja nähdä vähän erilaisia juttuja siellä. Se tuntuu hyvältä ja oikealta tavalta, että et jossain mielessä mun mielestä Remedy on tehnyt pitkän matkan ja me ollaan yli 20 vuotta tehty pelejä ja nimenomaan suurin osa siitä ajasta ollaan tehty tarinavetoisia pelejä. Ja musta tuntuu, että videopelit vieläkin on ikään kuin
viihdemuotona ja niin kuin muodon puolesta niin kuin aika uusi juttu. Et koko ajan ikään kuin etsitään ja koko ajan tässäkin projektissa ollaan opittu ihan hirveästi uutta. Ja tavallaan, että mikä on se paras mahdollinen tapa kertoa tarinaa niin, että annetaan kuitenkin pelaajan olla ohjaimissa ja päättää ja tehdä valintoja, niin se on vieläkin mun mielestä sellainen, että mä uskon, että se, siinä on niin kuin evoluutio ja pitkä matka vielä käytävänä ja löydetään uusia tapoja ja mikä toimii ja mikä ei toimi. Jossain mielessä jokainen näistä projekteista on ollut vähän sellainen iso kokeilu, jossa yritetään vähän erilaisia asioita ja sitten löydetään, että no toi toimii, tehdään enemmän siitä, tämä ei toimi, unohdetaan tämä. Ja juuri tämmöinen, että pelaaja saa itse etsiä, että jos kiinnostaa, niin voi kaivaa ja sieltä löytyy. Niin on jotenkin, niin kuin, se on myös hirveän palkitseva tapa pelaajalle. Ja sen takia se tuntuu hyvältä peleissä. Se on ollut yksi iso puoli sitä, että kun aika on teemana ja ajan rikkoutuminen ja supervoimat niin kuin ajan kanssa, että sehän ei ole mitenkään itsestään selvää, että jos aika menisi rikki, niin miltä se näyttäisi, noin niin kuin lähtökohtana. Ja se on ollut todella mielenkiintoinen prosessi ja siihen on tosiaan käytetty hyvinkin paljon aikaa ja vaivaa. Me rakennetaan meillä meidän oma pelimoottori ja oma teknologia ja tällä kertaa me ollaan panostettu hyvin hyvin paljon nimenomaan niihin tehosteisiin, jotka liittyy siihen, että miten me visualisoidaan aika ja ajan rikkoutuminen ja tavallaan kehitetty ihan sellaisia uusia tapoja ja uusia efektejä siihen, että miten me tuodaan se puoli jotenkin näyttävästi ja uskottavasti ja vaikuttavasti esiin. Et se on ollut iso savottaja, hirveän taitavia ihmisiä onneksi niin kuin, ohjelmoinnin ja grafiikan puolelta. Meillä on tiimissä, jotka on käyttänyt tähän vuosia sen rakentamiseen. Syksy Räsänen on ollut meillä konsulttina, meidän tiedemieskonsultti tässä mukana. Ja Syksyn kanssa ihan otettiin muutamat workshopit projektin suht alkuvaiheessa silleen, että kerrottiin hänelle kaikki meidän hullut ideat. Ja sen jälkeen hän rupesi aika analyyttisesti käymään niitä läpi, että klassisen fysiikan puolella asiat nähdään niin kuin tällä tavalla ja kvanttifysiikan puolella nähdään tällä tavalla. Ja sitten me käytiin keskustelua hänen kanssaan siitä, että ikään kuin työstettiin niitä meidän ideoita, että mikäs voisi olla mahdollista ja miten se olisi tällainen. Ja juuri niin kuin, yksi kerrallaan ikään kuin rakennettiin sit meidän fiktiivinen tiede. Totta kai se on fiktiota, mutta semmoisella ajatuksella, että no, jos tämmöinen olisi mahdollista, niin miten se voisi toimia. Ja en väitä, että olisin ymmärtänyt kaiken, mitä Syksy selitti, tai kukaan meidän kirjoitustiimissä olisi ihan oikeasti ymmärtänyt. Me parhaamme tehtiin ja ikään kuin muokattiin siitä sitten osa Quantum Breakin tarinaa, mutta esimerkiksi meidän aikakoneen designi niin tuli näistä keskusteluista, että Syksy kertoi meille siitä, että mustan aukon ympärillä niin kuin, miten painovoima vääristyy ja mikä on ajatus siitä, että jos siitä olisi sopivalla etäisyydellä, kun liikkuu paikasta toiseen, niin kuinka päätyy liikkumaan itse asiassa ajassa. Ja sen jälkeen me sitten muokattiin meidän aikakone sellaiseksi, että no siinä on keskellä aikakoneen ydin ja sitten on käytävä, pyörää käytävä sen ympärillä, jota pitkin kävellään, kun halutaan matkustaa ajassa suuntaan ja toiseen, mikä sopii myöskin peliin kauhean hyvin. Pelissähän se perustekeminen on pelaaja liikkuu siellä ympäristössä ja tällä me saatiin se pelaaminen siihen mukaan, että nyt mennään aikakoneen käytävään ja kävellään sitä, niin liikutaan ajassa. Se on yksi esimerkki siitä, mikä tuli
näistä konsulttisessioista. Joo.